saatiin vielä yhdeksi viikoista tehtävistä tehdä tämmönen pieni video meidän lempiaktiviteeteista. Joku asia, mistä sä pidät tosi paljon tai minkä parista sut löytää yleensä. Ja mulle se juttu on kosmetiikka, ihonhoito, meikkaaminen ja kaikki tämmönen mikä nyt tähän kategoriaan sujahtaakaan. Joten mä ajattelin hypöttää hetken aikaa teille miksi just kosmetiikka, miksi just ihonhoito, miksi just meikkaaminen samalla kun mä teen mun oman iltarutiinini tässä ei vielä niin kuin mennä nukkumaan tälle illalle. Eli mä oon tosiaan alkanut meikkaamaan kun mä olin 12, eli siitä tulee itse asiassa tasan viikon päässä sunnuntaina 12 vuotta toisin sanoen, kun oon 11 vuotta, kun mä oon alkanut meikkaamaan, sillä kun mä täytin 12, niin muistan kun mä sain synttärilahjaksi rahaa, niin mä lähdin sit käymään Tokmannilla tietenkin ja ostin sitten elämän ensimmäiset meikit sieltä, joka oli semmonen tosi värikäs luomiväripaletti ja sitten toi nestemäinen eyelineri. Ja siitä lähtien onkin sitten eyelineri ollut se mun juttu ja sitten värikkäät luomivärit kanssa. Nykyään se on enemmän vaan se eyelineri niistä enää jäljellä, kun ei ihan aika enää meinaa aamuisin riittää niin ekstravagantteihin lukeihin kuin mitä joskus aikaisemmin. Sitten kun minä menin yläasteelle ja lukioon, niin alkoi YouTubessa olemaan kaikki nämä make-influencerit ja tämmöiset niin kuin pinnalla. Ja sitten ihonhoidossa tulikin niin kuin semmoinen it-juttu ja jotain, mitä kaikki teki. Tai niin kuin alkoi kiinnittää enemmän huomioon. Ja niinhän minäkin sitten. Ja nyt varsinkin, ei nyt voi sanoa, että vanhetessa, mutta niin kuin aikuisena ymmärtää sen, että kuinka tärkeää omasta ihosta huolehtiminen on. Ja se kuinka paljon niin kuin mä nautin tästä, niin se on mulle nykyään harrastus ja silleen asia, mistä pidän ja mikä on semmonen niin kuin päivän kohokohta oikeastaan. Ja sitten mulla on aina, pidän kerran viikossa semmosen päivän, että teen kaikkea sitä ekstraa kasvonaamioita ja hoidan hiuksia ja kaikkea muuta tollaista, mikä saa sit niin kuin oman olon tuntuu paljon paremmalta ja se on semmonen niin kuin tosi jees aktiviteetti mulle. Ja uskon, että mä tuun tekemään tätä varmaan koko elämäni, että eipä nää rutiinit tästä varmaan mihinkään ole katoamassa. Vielä en ole keksinyt, että minkälaista meikkiä tulee sinne finaaliin, joka tosiaan on nyt 24. heinäkuuta 2022. Siihen on vielä onneksi ihan pieni hetki aikaa, niin mullakin on vielä aikaa miettiä, mutta nähdään siellä.